hyvää kuuluu, että tässä on hyvin reenattu ja hyvät fiilikset on päällä. Ja... Turussa on aivan mahtavaa asua, että siellä on hyvät puitteet, siellä on hyvää safkaa ja hyvää seuraa. Olen viihtynyt tosi hyvin. Joo, tuossa oli semmoinen, että Aki tuli sinne pakkina ylös karvaamaan ja sai sen pallon siellä maalin takana. Ja siellä mä odottelin maalia tässä maali tyhjänä ja tulihan se pallo sitten lopulta siihen. Niin laitos ne yläpussiin se, että tällä kertaa onnistui. Hyvä fiilis se sitten tuli. Sai sen ensimmäisen pois alta. Joo, no se en mä tiedä. Ei se kunnatanssi ollut. Se oli ihan se hauska pito. Että kiva, että lähti mukaan. Ei se mitään voittaja ollut. Että hauskaa se vaan oli. No hifki matsiin lähdetään nyt sillä miestillä mitä on. Ja hyvät fiilikset on kuitenkin ollut tänä viikon tiistai-reenissä. Ja varmasti tänään torstainakin tulee olemaan. Mutta kyllä voitto täytyy mennä hakemaan. Että semmoinen fiilis on. Että se viimpelistä on semmoinen voitto. Voitto haluaa kaikille mun mielestä. Että kyllä mä uskon, että tää lauantai edes meihin. No ekana tulisi mieleen noin mun laiturit, mutta mä heitän joku pillikortti, että Tomi laittaa kyllä nyt ensimmäisen kassin lauantaina. Sehän meni tosi hyvin, että eka purettiin sen matto sieltä ja lähdettiin sitten porukalla yhdessä sinne aloittelemaan ja hyvä iltahan se oli. Maito. Limu. Liha. Juna. Tää on paha. Molemmat, mutta jos täytyy valita, niin koira. Tulkaa tsemppaa seuraavaa kotimatsia ja miksei vaikka lauantai-hifkipeliikin. Littipeukku.